No niin. Otetaan sieltä järveltä vähän lokia. Tuossa kävin katastamassa vähän uusia paikkoja. Nythän tuo ilma selkeä, äsken oli niin saatana monen myräkkä, tuli mennä ihan litimärkä. Vesi sai ja lähin pois, kun se on vähän ennustellut ukoilmaa, niin minä että sitä ukoilma noussut, niin kehto sille hyvin kaakana tulla olla, että vittumonen ukkosmyrsky tullut. Vittumonen sitten sieltä lähtee räpiköön. Tai ei sinne mitään. Tuolla on ihan hyviä paikkoja, missä kävi. Vähän noita syväntä reunoja kävin kahtomassa karttaohjelmasta, katsoin niitä paikkoja. Ja kävin vähän kahtelemassa siinä. Snännikkästi. Tää siihen joku ilta tuossa ja tai aamu mennä. Mennä sinne sitten kalastelemaan ja näännikkästi. Kyllähän tässä tätä lääniä on, että tämähän ei ole mikään niinku pikku lirppu, että tämä järvihän mennä, sehän mennä vaikka minne asti, helvetti. Islamme asti. Yhdistyy vaikka minne. Että kyllä täällä paikkoja on. Ei sinne mitään. Rauhallista juhannusta vietellyt ja vähän rillailu ja saanunut ja näin nikkästi. Kalastellut ja eilen pukkasin yhden kalastusvideon, ne tuli ihan yhdessä päivässä siinä. Illan aikana tuli sitä materiaalia sen verran, että saa sitten yhden jakson tuossa. Kalastusjaksoja kyllä tullut, että varmaan aika paljon tässä kesän aikana. Ja talvella taas pilikkimishommat jatkui. Näin pois päin. Tiellä sitä vaan mennä, ihmiset. Lähtekää tekin järvelle. On mulla tuossa pelastusliivit on vielä ja tällä, että jos sattus pulahtamaan, niin sitä tiedä, jos tulisi niin iso haaki, että vetäisi järve koko venni. Tästä ikinä tiedä. Teekka tässä. Jatketaan harjoituksia.